Sähköverkko on monen työntekijän arkinen kotikonttori. Paitsi että olet meille tärkeä työntekijänä, olet myös isä, äiti, tytär, poika, ystävä, läheinen ja luottoihminen. Meille Carunalla yksikään asia ei aja turvallisuuden ohi. Ihmisten turvallisuus asetetaan aina etusijalle, koska kaikilla on oikeus päästä ehjänä kotiin. Sen ansaitset sinä ja läheisesi. Sinulla on väliä. Teemme asiakkaitamme varten arvokasta työtä monenlaisissa ympäristöissä. Työkaluina voi olla kynä tai jännitteen koetin. Tilanteet muuttuvat, aikataulut ja pommat painavat päälle tai keskittyminen uhkaa herpaantua. Mutta turvallisuudesta on aina pidettävä kiinni. Kun kyse on sähköstä, vaaraa ei voi nähdä. Ja se voi olla vain kädenmitan päässä. Ja pahimmillaan seuraukset voivat olla vakavat. Turvallisuus on joukkuelaji, myös turvallisuuden rakentamisessa. Jos mietit, kehtaatko sanoa turvattomasta toiminnasta työkaverille, mieti haluaisitko itse, että henkesi pelastuu tai vältyt vakavalta vammalta. Siksi Carunalla turvallisuus huomioidaan kaikissa työtehtävissä ja rakennetaan joka päivä uudelleen. Emme tyydy siihen, että täytämme lain kirjaimen, vaan haluamme tehdä enemmän. Tavoitteenamme on olla yrityksenä turvallisuuden edelläkävijä.